Mikko Rautamaa, tervetuloa Kiekko Vantaaseen. Kiitos paljon. Minkälaisiin fiiliksiin sä liityt joukkueeseen? No, odottavia ja innostuneen fiiliksi, että ilomielin tulin tänne. No, kerro vähän siitä prosessista, kun mietit, että missä ensi kaudella pelaat, niin miten päädyt Kiekko Vantaaseen? No, siinä oli pari vaihtoehtoa, mutta täällä oli tuttuja jätkiä, niin se auttoi siinä valinnassa, että miksi mä päätin tulla tänne. No, millainen pelaaja on Mikko Rautamaa? Hyvä kahden suunnan pelaaja ja sitten hyökkäyspäässä yritetään luoda paikkoja muille ja tehdä tilaa. Hyvä syöttää. No, vähän kuvailet viime kautta. Ensimmäiset mestispelit tietysti jo toissa kaudella, mutta viime kaudella samalla siinä armeijaan suoritit pois. Sitten 20 mestispeliä tuli, 12 pinnaa niissä. Miten ne meni? No, siihen nähden ihan hyvin, että ei hirveästi reeneissä päässyt käymään, kun toi armeija haittasi tossa, mutta parannettavaa jää tietysti paljon ja se kehittyy sen mukaan, mitä pääsee reenaamaan, mutta omasta mielestä meni yllättävän hyvin pelit. No, kuinka paljon sulla on tietoa Kiekko Vantaasta ennen kuin sopimusta teit ja tänne tulit? Niin? No, ei nyt hirveästi, mitä nyt tosta kavereet kuullut muutamia juttuja, mutta ei sen enempää. Yes. Mitä voidaan odottaa Mikko Rautamalta ensi kaudella? On hyvää kokonaista peliä ja sitten toivottavasti hyökkäyspäähänkin jonkin näköistä tulosta. Yes, kiitos. Kiitos.